Tänään on kolmas päivä perjantai, kolmas päivä toukokuuta perjantai, viikonloppu alkaa taas. Tässähän oli vapun aatto, vähän niin kuin viikonloppu jo tällä viikolla. Mulla oli 9 päivän tauko. 9 päivän tauko kuntosalilla, poikkeuksellisen pitkä. Toki mä oon sillä välin tehnyt kuntoni eteen muutakin, lähinnä hyötyliikuntaa. Kävelin paljon tuolla Virossa, missä olin pitkän viikonlopun ja nyt tässä viime päivinä puuhailut puutarhassa. Siellä on ollut vaikka minkälaista työtä, joka varmasti on hyvää kuntoliikuntaa ja henkisestikin mukavaa. Mutta se juttu on se, että tässä mun iässä huomaa tämmöisen 9 päivän tauon täällä kuntosalilla. Siis viikossa huomaa lihaskunnon heikentymisen. Ja tää olkoon neuvoksi monelle muulle. Kun alkaa olla myöhäistä keski-ikää, vanhuuden ensiaikoja tai vanhuutta jo, niin kuntosalilla täytyy käydä säännöllisesti ja riittävän usein. 1 kerta viikossa, hyvä sekin, ei siinä mitään, mutta vähintään se 3 kertaa vaaditaan meikäläisen ikävuosilla, jotta pystytään edes ylläpitämään sitä kuntoa. Mut juu, mä olen jossain klipissä aikaisemmin kertonut, että mä aloitin tämmösen ketodietin ja se jatkuu edelleen. Sitä oli pirun vaikea ylläpitää tuolla Virossa. Siihen joutui pikkusen varautumaan. Ja tuntui alkuun vähän jo hankalaltakin, mutta kyllä se onnistui. Ja mullahan ei ole tarkoitus mitään varsinaista laihdutusta tehdä, vaan enemmän tätä viskaalista rasvaa, siis sieltä ihon alapuolelta, vatsalaukusta, sisäelimien ympäriltä. Mutta samalla on kiva huomata, kuinka toi vyötärökin kapenee. Toki mä siihenkin otin tavoitteen. Mullahan oli 116-115 senttiä se lähtö. 2 senttiä navan yläpuolelta otettuna. Ja tänä aamuna oli 103-104, eli 104 senttiä. Eli semmoinen reilu 10 senttiä on lähtenyt pois ja vielä tavoitteeseen sinne 94 senttiin olisi toinen mokoma lisää, mutta pikkuhiljaa. Mä pyrin nyt siihen, että sitten kun meikäläistä kannetaan johonkin, ei olisi niin painava, että pysyisi tämä paino, koska nyt jo huomaan, että tämä parantaa mun elämänlaatua. Tuossa just kuntosalilla loppuveryttelyssä, niin vaikka mä en ole mitenkään hirveästi notkistellut, niin semmoinen notkeus on, tai notkeutta on tullut ihan lisää ihan huomattavasti sen myötä, kun vyötäröä on lähtenyt pois. Iso ongelmahan tässä on sitten kyllä se, että lihasmassaa alkaa häipyä hyvin helposti. Pitää vähän ottaa kai kreatiinia tai jotain. Tai sitten ottaa joku hiilihydraatti päivä silloin tällöin tai ennen treeniä. Se on tässä yksi ongelma. Näillä jatkoo. Veden lasku mahdollisesti huomenna. Ja sitten avaan mökkikauden. Kiitos kun kattelitte.